Tästä legendat syntyy. Eeppinen taisto. Paikka, jossa sankarit syntyvät. Pumba, tää on ehkä ylväin hetkemme. Wow! Jos sä haluat syödä mehukata sikoja, syö mukaan mun Pumba, siinä on paljon... Hypätään vaan suoraan taistoon, vai mitä? Ja ei kun menoks. Mitä? Rakastan Pumban tuoksua aamutuimaan. Hei, siirrä sorkkiasi! Äiti, setä Max! Voi, Timpeli! Timon! Mitä te täällä teette? Etsimme sinua! Äiti on täällä. No, annapa kun esittelen parhaan ystäväni. Pumba, äiti ja Max, äiti ja Max, Pumba. Kato, se on Simba! Ja toi on kai setänsä Scar! Aiku hyvä, selvittävät sen puhumalla niin kuin se pitäisikin olla. Tiedätkö, mä luulen, että kaikki on vielä ihan hyvin. Taas toisaalta. Hyeenat tulivat puolustamaan Scaria! Mitä me teemme? No mulla on suunnitelma. Kuinka voimme auttaa? Äiti, Maxetä, te kaivatte ansan. Me tarvitaan, uskallanko sanoa, tunnelia. Paljon tunnelia. Ja Pumba, meidän on saatava hyeenat Simban kimpusta. Ja houkuteltava ne ansaan! Mä arvasin, et sä tajuut. Come on, Pumba, mentiin. Timon on jotenkin erilainen. On vai? Sillä on mekko päällä!